tervehdys. Eihän tästä oikeastaan puutu enää kuin lunta. Helsingin Sanomat kirjoittaa, että rajoitukset eivät ole juuri hiljentäneet kuhinaa kauppakeskuksissa pääkaupunkiseudulla. Se olisikin tietysti varsin outoa, sillä koronarajoitukset eivät oikeastaan käytännössä koske kauppakeskuksia millään lailla, kun kukaan ei vieläkään oikein tiedä, mitä ne yleiset tilat ovat, kun liikkeet ja kahvilat, ravintolat ovat auki eikä vessojakaan voi oikein sulkea. Helsingin Sanomat on julkaissut myös mielipidekyselyn, jossa pulkkamäessä ovat kokoomus ja etenkin vihreät. Vihreiden kannatus on nyt ensimmäistä kertaa 5 vuoteen alle 10%. Ja mielenkiintoista on tietysti se, että viimeinen tutkimusviikko osuu ajalle, jolloin ulkoministeri Pekka Haaviston tapaus oli eduskunnan riepoteltavana. Sen sijaan tämä tuorein Syyrian al-Holin leirin kotiutus, lento ei enää ehtinyt tähän kyselyyn vaikuttaa. Mutta näin joulun kunniaksi pieni lohdun sana vihreille. Te ette ole yksin. Onhan joulukuusi sentään vielä vihreä. Ikään kuin siinä ei olisi ollut vielä tarpeeksi, että Britannia on ajautumassa sopimuksettomaan Brexit-eroon, niin koronankin piti vielä kehittää uusi muunnos, joka pakotti pääministeri Boris Johnsonin perumaan joulun ja muut Euroopan maat puolestaan sulkemaan liikenteen Britanniaan päin. Briteillä on onneksi tätä kuuluisaa resilienssiä, eli kestokykyä, sen tiedän itsekin, kun olen 3 vuotta asunut Lontoossa. Siellä osataan tämä keep calm and carry on. Mutta on tässä jokin onni onnettomuudessa kuitenkin, sillä olisihan se nyt melkoinen katastrofi, jos joskus tässä syksyn mittaan olisi luotu Lappiin se matkustuskäytävä, jossa britit olisivat päässeet joulunviettoon ja sitten viime viikonloppuna esimerkiksi sunnuntaina olisi yhtäkkiä peruttu ne 50 charterkonetta Lapista, siis Britanniasta Lappiin. Siinä ei hyvä paljon heiluisi. Valmiuslakia ei pantu täytäntöön ainakaan jouluksi, mutta juuri saamamme tiedon mukaan Turussa on vireillä jonkinlainen vallankaappaushanke huomiseksi. Kuuleman mukaan Turussa aiotaan puolilta päivin julistaa ihan omin päin jonkinlainen poikkeustila. Ja kaikkien hyvien vallankumousoppien mukaan se aiotaan näyttää myös televisiossa, koska vallankumouksen käsikirjojen mukaan ensimmäisenä kannattaa vallata televisioasemat. Turkulaiset aikovat kuulemma julistaa poikkeustilan, jossa säädetään ankarista rangaistuksista, nimittäin siitä, että joka rikkoo näitä koronarajoituksia, rangaistakoon raskauttavain asiainhaarain vallitessa. Aikamoista menoa tästä rangaistukseksi Turkua kohtaan. Voisimme tietysti ottaa heiltä tämän Varsinais-Suomi-tittelin pois. Sovitaanko vaikka niin, että tästä edes Varsinais-Suomeksi saavat itseään kutsua vain sellaiset alueet, joissa on valkea joulu. Sitä toivokaamme. I'm dreaming of a white Christmas.